Terve! Tänään mä kerron sulle vähän Puntamo-loukon savujuustoista. Nämä juustot savustaa Jaakko Järviö Jukajalla ja savustaminen on hänelle harrastus, mutta myöskin elinkeino ja puhtaasti intohimo. Se on suomalaista työtä ja puhdasta osaamista savustamisen parissa. Tänään mulla on tässä Puntamo-loukon savusnäksi, napostelujuusto. Erittäin hyvä ihan sellaisenaan, mutta toimii myös monenlaisessa ruoanlaitossa todella hyvin. Katsotaan miten se tänään taipuu. Tehdään maalaiskana-salaatti. Lähdetään katsomaan. Ihan ensimmäisenä mulla tuolla vesi kiehuu. Pistetään muutama kananmuna kiehumaan. Kananmunat saa kiehua 10 minuuttia. Sen jälkeen me lohkotaan tosta perunaa. Ja tässä mulla on ihan jauhoinen peruna. Se toimii lohkoperunoissa ja ranskan perunoissa todella kivasti. Kipataan lohkoperunat kulhoon ja maustetaan ne. Rypsi öljyä, musta pippuria. Ja mä tykkään käyttää pippurit aina myllystä, koska niissä maku säilyy parhaiten. Suolaa. Sitten käännellään niitä ihan pari kertaa reippaasti. Öljy ja mausteet sekoittuu kunnolla. Siinä on maustetut lohkoperunat valmiina. Heitetään ne 200-asteiseen uuniin vaahtumaan. Sitten me voitais valmistella vähän porkkanaa. Kun on maalaissalaatista kyse, niin porkkana toimii sellaisenaan tosi kivasti. Tässä mulla on tämmönen erikoisvalmisteinen käsin tehty veitsi. Käsityömessuilta aikanaan tämän ostin. Tällä me saadaan tämmöstä hienoa raastetta koristeeksi tuohon salaatin päälle. Siinä mulla on nätti porkkanaraaste valmiina. Seuraavaksi otetaan käsittelyyn punasipuli. Leikataan punasipulista poikkeuksellisesti molemmat kannat molemmin puolin pois. Keskellä halki. Kuoritaan. Sitten siivutetaan sitä tällainen ohueksi siivuksi ja hetken päästä sitten pikkelöidään se. Sitten me voidaan maustaa meidän salaattipohja. Täällä mulla on frisee-salaattia, punasalaattia, vuonankaalia ja babypinaattia. Otan pikkusen tuosta oliiviöljyä. Sitä sinne. Laitan pikkusen rakuunaa sinne. Yes. Sitten sekoitellaan hyvin. Okei, ja sitten pienenä kertauksena tässä vaiheessa meillä on salaattipohja maustettuna, porkkanaraaste raastettu, punasipuli on pilkottu, hetken päästä pikkelöidään se, kananmunat on keitetty ja lohkoperunat on uunissa paahtumassa. Seuraavaksi me voidaan ottaa tästä kanan fileet käsittelyyn, paistetaan ne hyvin ja kypsennetään sitten loppuun uunissa. Katsotaan miten se tapahtuu. Paistetaan broilerin fileet. Täällä on pannu kuumenemassa. Pistetään sinne ihan reippaasti rasvaa. Mä käytän voita paistamiseen, saadaan nätti paistopinta sinne.
Sipuli maahtoo nätisti ja pannu hiljenee. Me tiedetään, että pannu on kuuma ja valmis paistamiseen. Otetaan paksut broilerin fileet tästä pari kappaletta. Pistetään ne kuumalle pannulle ja niitähän ei tarvii siellä koko ajan käännellä. Ne paistuu kaikkein parhaiten, kun vähän unohtaa ne sinne pannulle. Kanat paistuu siellä. Maustetaan suolalla ja pippurilla. Mä laitan pippurin pannulle tässä kohtaa, jotta se vähän paahtuu ja maku paranee vielä entisestään. Muutama minuutti per puoli voidaan kääntää broilerifileet. Huomataan, että näissä on nätti pullaruskea pinta. Ja sitten sama juttu toiselle puolelle, muutama minuutti kuumalla pannulla. Ja mausteet myös tälle toiselle puolelle. Suolaa ja musta pippuria myllystä. Ja nostetaan hyvin paistuneet fileet ruokaan. Voidaan tässä tapauksessa käyttää tää rasvakin tänne vielä sitten mukaan tuomaan lisämakua. Mulla on tämmönen langaton Meater Plus paistolämpömittari. Tää on todella kätevä. Tökätään se tonne broileri paksuimmasta kohdasta. Noin. Ja nyt koska mulla on tää Meater Plus mittari, mä asetan sisälämmön 75 asteeseen. Sitten sovellus erikseen opastaa ottamaan kanat pois uunista vetäytymään 72 asteessa. Mutta jos sä käytät normaalia sisälämpömittaria, paistolämpömittaria, niin otan ne pois, kun sisälämpö näyttää 72 astetta. Se vetäytyy sitten vielä sinne vaadittuun 75 asteeseen, milloin meillä broileri on sitten mehukkaimmillaan ja varmasti turvallisesti kypsynyt. Laitetaan broilerit uuniin. Sitten pikkelöidään punasipulia. Tehdään tommonen ihan helppo 1, 2, 3 liemi. Elikkä levy päälle kattilaan 3 osaa vettä, 2 osaa sokeria ja 1 osa petikkaa. Meidän liemi kiehuu. Otetaan aiemmin pilkotut punasipulit ja lisätään ne varmasti kattilaan. Okei, sitten semmonen puoli minuuttia keitellään niitä. Sipuliin jää kiva purutuntuma, mutta mau tehtiin pikkusen imeytyä sinne sipuliin. Jes, puoli minuuttia on kulunut. Otetaan sipulit pois liedeltä ja pistetään jäähtymään. Okei, meillä alkaa elementit olla maalaiskanasalaattiin valmiina. Tuosta otetaan vielä granaattiomena. Heitetään omena kuokkiin. Tätä voi pikkusen tällainen kädellä auttaa, jos tuntuu, että ne siemenet sieltä ei lähde irtoamaan, niin pikkusen autat kädellä ja sit lähtee. Siellä meillä aika nätisti lähti siemenet irti. Nämä tuo salaattiin kivaa makua, mutta sen lisäksi nämä on myös todella terveellisiä. No niin, ollaan loppusuoralla. Ruvetaan kasaamaan meidän salaattia. Meillä on kaikki komponentit nyt kasassa ja mä lähden ihan siitä liikkeelle, että salaattipohjaa tänne nätti pino. Tässähän meillä oli frise-salaatti, punasalaatti, huonankaali ja babypinaatti. Noin. Se oli vähän pyöräytelty oliiviöljyssä ja maustettu rakunalla. Sitten me voidaan sinne asetella tosta meidän paahtuneita
lohkoperunoita. Sitten halkaistaan tuosta keitetty kananmuna. Noin. Tuolta vähän väriä tuomaan toi nätti porkkanaraaste. Sitten mulla on täällä erivärisiä kirsikkatomaattia, tänne pituussuunnassa halki. Mä tykkään aina tehdä jotakin tämmöisille, ettei pistetä ihan kokonaisena, vaan aina on jollain tavalla käsitelty ja nähty vaivaa. Silloin se myös näkyy ja maistuu siinä ruuassa. Sitten meidän päärooliahan tänään esittelee Untamon savusnäksi napostelujuusto. Tämä paketti on muuten todella kaunis, esteettinen. Täällä on erinäköistä savujuustonoppaa sitten, mitä me tänne salaattiin ripotellaan. Noin. Sitten me otetaan meidän kanat. Nämä on nyt vetäytynyt ja on todella mehukkaita. Vedetään se ihan tämmöiseksi ohueksi siivuksi. Todella mehukas kana. Koristellaan sinne vähän lisää väriä. Pikkelöity punasipuli päälle. Meidän maalaiskanasalatti on melkein valmis. Pistetään sinne vielä tästä vähän koristeeksi sitä minisalaattia. Se on nätisti koristeltu ja tuosta vielä ripotellaan näitä granaattiomenan siemeniä. Ja koska juustoa ei ole koskaan liikaa, niin pistetään siihen vielä sitten muutama noppa päälle. No niin, siinä meillä on valmiina kaunis ruokaisa maalaiskana-salaatti Untamon savusnäksiin tähdittämänä. Ei muuta kuin lähdetään nauttimaan. Moi! Tutustu myös muihin Untamon savujuustoihin verkossa ja lähikauppasi juustohyllyllä.